olet järjestämässä kastetta, rippijuhlia tai häitä, voit olla yhteydessä seurakunnan palvelutoimistoon ja aluekeskusrekisteriin. Hautajaisten järjestelyissä sinua auttaa hautauspalveluiden toimisto. Mieti, onko teillä jotakin toiveita tilaisuuden suhteen. Papin kanssa tapaamisessa sit yhdessä juttelette ja muotoilette siitä tilaisuudesta oman näköisen. Papin puhe tulee sisältämään niitä asioita, mitä olette etukäteen käydyssä keskustelussa nostaneet esiin ja mitä olette jutelleet. Yleensä juhlat järjestetään omassa kotiseurakunnassa, mutta toki voi myös valita toisen seurakunnan alueella olevan kirkon tai muun juhlapaikan. Ja sitten juhlat voi järjestää myös kotona. Kun juhlat ovat suunnitteilla, ole ajoissa yhteydessä meihin, niin tehdään niistä yhdessä hyvätkin.